Yrityksillä on ongelma, ja se lukee jo tuossa ruudulla. Tässä IT-konsulttibisneksessä on nyt tullut vastaan useamman kerran tämä tilanne, että yritys, joka pyytää tämmöistä räätälimppää järjestelmää, niin nimenomaan periaatteessa pyytää meiltä, että miten se järjestelmä toimii, että hyöossaavat niin kuin huolehtii heidän toimintaperiaatteensa, prosessissa ja muut sitten sen mukaan, että ne toimivat sen järjestelmän kanssa hyvin. Siinä vaihteessa, jos te olette jo joka tapauksessa päätynyt siihen, että työ ette ole lähtenyt tilaamaan mitään pystytystä millekään olemassa olevalle järjestelmälle, niin silloin se olisi hyvä, että se olisi teillä se visio siitä, mitenkä se järjestelmä haluttaan toimivan. Koska jos te haluatte, että järjestelmä määrittää sen, mitenkä teidän organisaatiossa toimittaan, niin silloinhan teidän kannattaa käyttää niitä valmiita olemassa olevia järjestelmiä. Ja sehän on teille paljon halvempaakin. Te vaan maksatte kuukausimaksun ja se on siinä. Minusta tuntuu hirmu absurdilta, että käytettäisiin siihen tonni tai jopa 10 000 kaupalla rahaa, että tehdetään joku järjestelmä, joka sitten silti ei vastaa niihin teidän yrityksen tarpeisiin, vaan että se ikään kuin määrittäisi ne teidän yrityksen tarpeet teidän puolesta. Mutta sinähän olet se konsultti, eikö sinun pidä kertoa, miten me yrityksessä toimitaan? Kuulen sinun jo huutavan takarivistä tai sinne kommentteihin laittamasta, mutta minun mielestä ei. Ei etenkään, jos sitä ei erikseen pyydetä. Eli nimenomaan, kun tehdään sitä räätälisoftaa, eli meilläkin kun se juttu, eli nimenomaan se, että tämmöistä ei vielä ole, ja me tarvitaan tämmöinen. Ja me on saatu jo vastaan nähdä useampiakin tämmöisiä tilanteita ja tapauksia. Eli ihan esimerkkinä on vaikka Suomi Tyres, eli yritys, joka valmistaa sitten nimenomaan talvikumia ja polkupyöriin. Ei ole hirveästi näin spesifiin tavaraan mitään toiminnanohjausta, millä sen saa järkevästi tehtyä ja integroittua. Niin se oli hyvin selkeä, mitenkä heillä tehtaalla toimittaan, ja sitten siitä jatkona, että no, mitä siihen tarvitsee muuttaa ja päivittää, että se toimii sitten oikein. Eli minä toivoisin, siinä kohtaa, kun työ lähdette edes harkihtemaan, että työ lähti sitten nimenomaan teettämään räätälöityä softaa, niin olkaa nyt ainakin läpikäynyt niitä olemassa olevia vaihtoehtoja. Koska sieltä voi löytyä just semmoinen sopiva, ja etenkin jos työ haluatte, että se järjestelmä määrittää, miten työ toimitte, että työ ette halua itse miettiä asiaa, niin silloin vielä enemmän. Ne valmiit ratkaisut on siihen parempia, koska ne on varmasti jo joutuneet niitä järjestelmiä tehdessä miettimään, mitenkä se järjestelmä on mahdollisimman yleiskäyttöinen. Eli että se on suorastaan toteutettu niin, että teidän on helpompi kääntää ne teidän omat toimintatavat tukemaan sitten sitä sen sovelluksen tarvetta. Mutta jos se ei tuolta löydy, sitten se tarve, se hyöty, mitä työ tarvitte, niin sitten työ olette sen räätälöidyn koodin tarpeessa. Sitten teillä on se tilanne, että se teidän tekeminen ei vaan taivu mihinkään ERPiin, työ ette saa sieltä sopivaa tietoa, ja me nyt käytän sitä ERP-sanaa. Se voi olla mikä tahansa muukin järjestelmä, mutta se yleensä on ERP, missä tämmöisiä modifikaatioita tarvitaan. Järjestelmän ominaisuudet ei saa määrittää sitä, miten yritys toimii, etenkin jos se järjestelmä teetetään räätälinä. Silloin se idean pitää olla nimenomaan niin päin, että teidän tekeminen pysyy mahdollisimman mukavana ja se räätälöityjärjestelmä, niin se räätälöinti käytetään siihen, että se tukee sitä teidän yrityksen toimintaa. Sen pitää olla niin, että esimerkkinä, no niin, että tehdään tuotannossa vaikka jotta valmistavassa teollisuudessa, siitä kaikki varastomerkinnät ja muut menee ajantasaisesti tarvittavaan varastohallintaan, kaikki pysyy ajantasalla, kaikki lähetyslistat pysyy ajan tasalla ja työ merkkaatte vain yhden asian yhteen paikkaan. Työ teette vaan asioita, ne merkinnät liikkuu eteenpäin. Eli nimenomaan, että se teidän elämä saadaan helpommaksi. Vaihtoehtoja on. Jos työ haluatte, että joku konsultti käy teille käsiä heiluttelemassa ja kertoo, että miten teidän toimintatapoja kannattaa kääntää, konsultoiva ohjelmointitalo, kuten myö, pystyttää auttamaan myös siinä. Mutta se pitää selvästi olla myös kerrottu, että työ haluatte prosessia. Sitten, jos haluttaa, että kartoitetaanko tätä olemassa olevia järjestelmiä, sillekin löytyy toimijoita, myö tehdään sitä vähemmän, koska meidän fokus on siinä uuden tekemisessä. Eli viimeistään siinä kohtaa, jos tuntuu, että haluttaa räätälliä, tai muuten tuntuu, että haluatte jonkun järjestelmän ja haluatte meidän ihanien ihmisten kanssa tehdä, niin yhteyden suopi ottaa. Ja kysyminenhän ei joka tapauksessa maksa mitään. Et ensimmäiset kartoituspalaverit ja muut, niin se on ihan niin kuin 0 euroa. Pystyy tavoittelemaan vaikka tuolta info@coders.fi, taikka suoraan siinä alla on myös miikka@coders.fi, jos minun haluaa yhteyden. Laitan siihen alle vielä myöskin tämä etusähköposti vielä tuohon etunimi.sukunimi. Meillä on kun myyjäkin nykyään, niin hänenkin voi ottaa yhteyden. Tai sitten voi soitella minulle tuohon, minun numero ainakin.
koska ei sitä nyt tietenkään tarvita sikkaakaan säkissä ostaa. Eli nimenomaan se, että sitten kannattaa kysyä ja varmistaa, eikä vaan olettaa, etenkin jos se koodaaminen ja softamaailma ei ole niin tuttua. Mikä pointti, jos olisi meidänkään mitään konsultoija, jos meiltä ei saisi pyytää konsultointia. Ja toki sitten mainittakoon siihen sopivan IT-kumppanin valintaan, niin olennainen osa on se, että minkälainen fiilinki teille jää heidän kanssa toimimisesta. Jos koko ajan niin kuin epäilyttää, ärsyttää ja ei tunnu selkeältä, se ei ole sopiva kumppani. Kaikki ei ole kaikille. Myökkä ei olla kaikille. Mutta sitten jos tuntuu, että kenen kanssa se viesti ja muu pelaa ja homma pelittää, niin semmoisen kumppanihan se kannattaa niin kuin enemmänkin niitä paukkuja pistää. Pitkäaikaiset kumppanuet on siistejä. Ihmisten arjen helpottaminen on siistiä, yritysten arjen helpottaminen on siistiä. Ainakin näillä koodilihaksilla. Tällä kertaa vaan tämmöistä. Älkää antako niiden järjestelmien määrittää teidän toimintatapoja, vaan jos teillä on hyviä toimintatapoja, niin pistäkää se järjestelmä sopimaan niihin teidän toimintatapoihin. Etenkin kun räätäli ostatte, niin ei mene hukkaan se räätäliraha. Mutta hei, tällä erää pysyttää digitaalisena. Hei hei ja hyvää tulee.